mulla oli oluet mukana ja tämä kaveri, jonka nimi on Raine, niin ajo mua autolla ja se kertoi Jeesuksesta joskus mulle. Mut silloin kun mulla oli elämässä semmoinen kova vaihe päällä, niin sanotusti maailmallinen vaihe kovaa päällä, niin ne kertomukset, mitä Raine kertoi ajaessaan mua, niin meni toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos. Että ei ne sillä lailla vaikuttanut eikä tarttunut. Mutta mä muistan yhdet sanat, mikä Raine sanoi sitten, että Sami, jos sulla tulee semmoinen päivä, että sulla tuntuu, että kaikki kaatuu päälle ja sulla on niin kuin raskas olla ja sä tarvisit apua, niin Raine sanoi, että Jeesus on se, joka voi auttaa. Ja jos sä tarvit tukea, niin soita mulle. Ja päivien jälkeen tuli tapahtuma. Yksi nuoruuden kaveri, jonka kanssa elin nuoruutta yhdessä, tekien monenlaisia eri asioita, käymällä koulua, käymällä kuntosalilla ja paljon tehtiin yhdessä asioita. Sitten tuli tilanne, että tämä kaveri soitti mulle ja pyysi 20 € lainaksi. Mä menin pankkiautomaatille ja lainasin sen. Kaitsu oli huonossa kunnossa silloin, kun mä lainasin tuon 20 €. Kaitsu sanoi mulle, että olisi mukava nähdä, me ei oltu nähty vähän aikaa, että olisi mukava nähdä tässä parin päivän kuluessa, että voitaisiin mennä kahville tuohon ja jutella asioita. Ja ehkä ruveta treenaamaankin taas kuntosalilla yhdessä. Niin sovittiin semmoinen että Kaitsu ottaa muhun yhteyttä. Tuota yhteydenottoa ei koskaan tullut. Pari päivää siitä mä sain viestin puhelimeen, Kaitsu on kuollut. Se oli shokki mulle. Se oli viimeinen pysäytys mun elämässä. Jotakin murtu mun sisällä. Siinä hetkessä mä muistin nuo Rainen sanat. Siinä hetkessä ne kosketti mua sydämeen. Ja siinä hetkessä mä otin puhelimen ja soitin Rainelle, että nyt on se tilanne, että mä tarvin apua. Mä haluan antaa elämäni Jeesukselle. Raine laittoi asiat liikkumaan ja sanoi, että hän järjestää sen asian. Mä sanoin, että mä en halua tulla mihinkään kokouksiin. Ei mihinkään semmoiseen, mutta mä haluan semmoisen yksityisen niin kuin keskustelun. Ja Raine järjesti tähän seurakuntaan sen. Nuorisopastori Rami Lehtolan luokse. Ja yksi aamuvuoro, mä olin tehtaassa töissä. Se oli sovittu sen jälkeen tähän seurakuntaan ja tänne takahuoneeseen nuorisopastorin luokse tapaaminen. Me tultiin tähän rakennukseen ja tavattiin Rami tuolla takahuoneessa. Käytiin keskustelu mun elämästä ja siitä, mitä siihen kuuluu ja mitä on tapahtunut viime aikoina. Ja Rami sanoi mulle, että jos sä haluat antaa elämän Jeesukselle, niin rukoillaan yhdessä syntisen rukous tässä. Me kaikki 3 pistettiin pää alas. Ja Rami sanoi, että sano rukouksin perässä tämä syntisen rukous, mikä tässä rukoillaan. Sano sydämestä uskoen ja sano omalla suulla tunnustaen sun synnit anteeksi. Ja niin me tehtiin. Ja Rami kysyi multa tämän rukouksen jälkeen, että miltä sulla tuntuu nyt sydämessä? Mä sanoin, että no ei tämä nyt niin erikoiselta, ei mitenkään erikoiselta tunnu, että en mä tuntenut mitään erikoista siinä hetkessä. Ja sitten me lähdettiin tästä rakennuksesta, rukoushuoneesta ja Raine vei mut kotiin. Ja mä muistan, kun mä kävelin noita portaita alas, niin Rami sanoi sitten, että muista todistaa sun uskosta. Että sano vaan, jos joku kysyy, että sä oot tehnyt uskonratkaisut, sano ja todista siitä. Mä sanoin, että no joo, se voi olla. Mä vähän niin kuin heitin tuolla lailla sen, että voi olla, että ehkä todista. Mutta näihin kokouksiin mä en kyllä tule. Sen mä tein selväksi siinä samalla, muistan sen hyvin. No sitten Raine vei mut kotiin. Ja usein mä olin Rainen kyydissä, niin kuin sanoin, autossa, niin sen hetkinen tyttöystävä, nykyinen vaimo kysyi, että missä sä oot ollut.
että kun et tullut heti sitä aamuvuoron jälkeen kotiin. Mä sanoin vaimolle, että me oltiin Rainen kanssa kiertelemässä tulla vähän kaupunkiin, että istuin siinä kyydillä. Kuinka ollakaan siinä, kun meni vähän aikaa kotona, niin tuli niin kuin pajavasaralla olisi lyöty sydämeen. Mitä sä teit? Et sä ollut missään Rainen kyyssä. Aivan niin kuin sisältä olisi sanonut ääni, että kerro missä sä olit. Sä valehtelit. Ja siinä hetkessä, kun se pakottava tunne ja pajavasara niin kuin olisi sydämeen lyönyt sisällä. Siinä hetkessä, kun mä kerroin tyttöystävälleni Tanialle silloin, että en mä ollut missään kaupungilla kiertelemässä, että mä oon antanut elämäni Jeesukselle tuossa seurakunnan takahuoneessa. No siinä hetkessä Tania sanoi mulle välittömästi, että eikä sä rupea käymään niissä kokouksissa, mutta se suurin tapahtuma, mikä oli, niin tapahtui mun sydämessä sillä hetkellä, kun mä todistin siitä, että mä oon antanut elämäni Jeesukselle. Voi sitä lämpöä, mikä tuli sydämeen siinä hetkessä. Voi sitä niin kuin juhlaa, mikä tuli sisälle siinä hetkessä. Se muutti mun sydämen asennetta. Se otti pois sieltä kovuutta ja kylmyyttä mun sydämestä. Ja se oikeastaan voi sanoa, että semmoinen paha ja halu tehdä väärin ja rikkoa otettiin ja nostettiin pois sydämeltä. Ja tämän tilalle, kun mä yritin hakea jotakin, niin kuin, mitä puuttui, joku tyhjä kohta niin kuin olisi puuttunut, mitä mä yritin täyttää taistelulajeilla, mä yritin täyttää päihteillä sitä tyhjää aukkoa täällä sydämessä. Mä yritin täyttää sitä kyllä urheilullakin. Ihan silläkin täyttää sitä. Ja sitten tietysti näillä rikoksilla, ja mitä sinne kuuluu, pahoinpitelyitä, kuuluu kaiken näköisiä varkauksia ja semmoisia, niin sillä yritin täyttää sitä tyhjää aukkoa. Mutta se täyttyi vasta siinä hetkessä, kun mä sain viedä syntitaakkani Jeesuksen eteen ja tunnustaa Jeesuksen Kristuksen mun elämän Herraksi. Jeesuksen veri teki sen työn ja täytti sen aukon, mikä täällä sydämessä on. Jumala on mulle Isä, Jumala on mulle semmoinen, joka johtaa mun elämää tällä hetkellä. Mä kuljen niin kuin johdatuksessa. Pyhä Henki on se, joka puhuu, ja Jumala puhuu Raamatun kautta, sanansa kautta minulle. Mä aloitan jokaisen päivän lukemalla Raamattua ja rukouksella aamulla. Se kuuluu mun aamiaispöytään, Raamatun sana. Ei pitkästi, mutta lyhyesti ja rukouksella liikkeelle. Ja sitten aamupuurot ja koirien kanssa lenkki. Se, missä mä asun täällä Pietarsaaren Pörkkeneesissä, siellä on iso risti siellä rannalla, kun siellä pidetään näitä niin kuin rippileirejä paljon. Ja se iso risti siellä rannalla, niin mä käyn aika usein koirien kanssa sen ristin kautta sen lenkin. Ja se saa mut aina ajattelemaan niin kuin aamulenkin jälkeen, aina pulppuamaan sydämestä sitä iloa ja rauhaa, tietysti suruakin. Mutta kun sä kävelet tuommoisen ison ristin luota, mikä heijastuu sinne mereen saakka, kun se on meren rannalla, niin se antaa jotenkin semmoisen rauhan ja turvaa, että Jeesus, sä johdatat tämänkin päivän. Jos sä haluat antaa tänä päivänä sun elämässä Jeesuksen käsiin, niin sano perässä tämä syntisen rukous omalla suulla tunnustaen ja sydämestä uskoen. Rakas Jeesus, mä haluan antaa mun elämäni sinulle. Anna minulle minun syntini anteeksi, sillä minä olen syntinen ihminen ja tarvitsen armoasi. Jeesus, pese minut verelläsi, pane minun kalliin pyhän veresi merkki. Ja kuuntele, Raamattu sanoo,
Sitä, joka luokseni tulee, minä en aja pois. Sä saat syntis anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Sä oot Jumalan lapsi. Omalla suullasi oot sen tunnustanut. Jeesus on vapauttanut sut nyt synneistä verensä kautta. Aamen.